Hakola Show. Siinähän se on. Nimittäin se on erityisen hieno tunne, kun on lauantai-ilta ja tietää, että edessä on oma TV-show. Ja kukapa ei haluaisi omaa showta. Sinä ainakin haluaisit, eikö niin? Eikä sullakaan olisi mitään sitä vastaan, jos sulla olisi oma TV-show. Eikä varsinkaan henkilöllä nimeltään Jussi-Pekka Hakola. Nouse ylös. Jussi-Pekka. Lore ja minä ei olla mitenkään mustasukkaisia tästä lähetysajasta. Tänään me on varattu sulle vähäksi aikaa omaan showhun. Edessä on nimittäin ensimmäistä kertaa tänä iltana ja vain tänä iltana Jussi-Pekka Hakola Show. Onko tunnari valmis? Laittakaa tunnari pyörimään. Jussi-Pekka Hakola Show. Alun perin Etelä-Pohjanmaalta Kauhajoelta kotoisin oleva Jussi-Pekka Hakola on jo pitkään asunut Espoossa, mutta koskaan aikaisemmin hänellä ei ole ollut omaa TV-showta. Mutta nyt siihen tarjoutuu mahdollisuus. Saanko esitellä Jussi-Pekka Hakola? Tervetuloa, tervetuloa. Hienoa, Jussi-Pekka, hienoa, että pääsit paikalle. Mites on? Jännittääkö? Aivan vietävästi. No mutta ei se mitään, nimittäin sä olet tämän shown tähtijuontaja. Se tarkoittaa sitä, että sun pitää lukea ensimmäinen juonto kameralle 3, joka on tuolla. Ole hyvä, eli sä olet JP ja aloita tosta, missä lukee hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tämä on Jussi-Pekka Hakola Show. Ja illan isäntänä olen minä, Jussi-Pekka Hakola. Seurassani ovat tänä iltana Jaakko Saari-Luoma ja Loret Beckman. Hyvä Jussi-Pekka. Hyvä Jussi-Pekka. Ja nyt heti alkuun sun on syytä toivottaa tervetulleeksi illan ensimmäinen vieras. Ole hyvä. Kiitos, Jaska. Illan ensimmäinen vieras on minulle kuin isosisko. Hän on minun isosiskoni, Annele Hakola. Sisään ja tervetuloa! Tervetuloa. Tervetuloa, Hannele. No niin, pelin henki on tämä. Jussi-Pekka kysyy sulta kohta kysymyksen, ja jos sä vastaat siihen oikein, Jussi-Pekka voittaa mahtavan palkinnon. Helppoa, eikö niin? Ihan varmasti. Hyvä. Eli Jussi-Pekka, ensimmäisen kysymyksen palkinto on 5 lippua koko perheen elokuvaan Uuna ja Nuuk. Unna ja Nuuk. Voitat sen kuitenkin ainoastaan siinä tapauksessa, että Hannele vastaa ensimmäiseen kysymykseen totuuden mukaisesti. Eli meille kelpaa vain totuus, koko totuus ja vain ja ainoastaan totuus, ja liput on sun. Ja nyt sä voit lukea ensimmäisen kysymyksen kamerolle. Kiitos. Lore, ensimmäinen kysymys kuuluu kun pikkusiskomme Joanna oli vain vuoden ikäinen. Hän sairastui syötyään metsään jotain myrkyllistä. Eli sairastui syötyään metsässä jotain myrkyllistä. Sairastui syötyään metsässä. Se ei ole ekalla kerralla niin helppoa. Miksi? Mikä on vastaus? Se varmaan tapansa mukaan karkas taas. Väärin meni. Oikea vastaus on mulla täällä kortissa. Mites, Jussi-Pekka, haluatko kertoa itse vai luenko täältä? No, mä luen sen täältä. Kun Jussi-Pekan sisko Joanna oli vain vuoden ikäinen, silloin 4-vuotias Jussi-Pekka päätti viedä tytön metsään ja antoi tämän syödä kärpäsieniä, vaikka hyvin tiesi, että se oli ehdottomasti kiellettyä. Jälkeenpäin Jussi-Pekka kielsi osuutensa koko tapaukseen, eikä totuus ole tänä päivänäkään selvinnyt vanhemmille eikä sisaruksille. Jussi-Pekka, uskomatonta. Kaikki nämä vuodet oot pimittänyt totuuden. Hannele, miltä tällainen tuntuu? No oikeastaan kun kaverin tuntee, niin aika tavallista. Jaha, mitäköhän tässä vielä tulee? No, ei mitään. Show must go on, eli Jussi-Pekka, kamera 3, ole hyvä. Kiitos. Jaska, seuraava vieras on tuntenut minun pitkään, vaikka emme melkein vuoteen ole nähneet. On hän minulle
hyvin läheinen. Tervetuloa lapsuuden aikainen naapuri Sotkan tieltä, Kari Haavisto. Kari Haavisto, tervetuloa. Terve. No niin, Kari. Sulla on tilaisuus voittaa Jussi-Pekalle ja ehkä koko perheelle uusi upea Xbox 360 pelikonsoli. Eli mahtava palkinto on luvassa. Tarvitaan vain yksi oikea vastaus, eli totuus, koko totuus, vain ja ainoastaan totuus. Ole hyvä, Jussi-Pekka. Kiitos, Uleri. Heinäkuussa 87 minun isäni ruohonleikkuriin tuli vikaa. Ja sinä sait syyt niskoillesi. Mitä oli tapahtunut? Jaa. Voitapa vastaa oikein. Muistan jutun, mutta en kyllä muista, kuinka siinä käytiin oikein. En muista kyllä vielä. Oi voi, se ei siis kelpaa tuo vastaus. Mitenkäs Jussi-Pekka, sä varmaan osaa tarvistaa, mistä on kyse. Taitaa olla helpointa, että mä luen taas totuuden täältä kortista. Heinäkuussa 1987 Jussi-Pekan rahat olivat loppu, samoin mopon bensa. Neuvokas nuori mies tyhjensi isän ruohonleikkurin bensat ja laittoi tilalle vettä. Isä sai pojat kiinni, mutta yhdessä Ramiserkun kanssa Jussi-Pekka vieritti syyt naapurin Karin niskoille. Asiaa ei koskaan selvitetty ennen tätä päivää. Ai. Kamala juttu. Miltä tää nyt tuntuu, Kari? No, ei olisi kyllä uskonut. Hyvä kaveri. Oli. Täytyy harkita. No, selavi. Nyt on 2 palkintoa mennyt sivusuun ja Jussi-Pekan ohjelma-aika alkaa käydä vähiin. Eli mennään viimeiseen vieraaseen. Ole hyvä, Jussi-Pekka. Kiitos, Jaska. Illan viimeinen vieras on tärkein kaikista. Ilman hänen panostaan ei olisi koko Jussi-Pekka Hakola eikä omaa soutani. Tervetuloa minun äitini Hilkka Plumberg. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa, Hilkka. Pojalla pyyhkii nyt vähän huonosti, mutta ehkä tärppää. Viimeisen kysymyksen panos on kaikkein kovin. Se on 2 hengen loma muinaisten roomalaisten jalanjäljissä. Kiertomatkan aikana käydään Italiassa, Sloveniassa ja Kroatiassa. Kyseessä on siis menevälle miehelle todellinen seikkailu. Eli oikealla vastauksella Jussi-Pekka voittaa tämän hienon matkan. Ja nyt totuus, koko totuus ja vain ja ainoastaan totuus. Ole hyvä, Jussi-Pekka. Kiitos, Jaska. Viimeinen kysymys kuuluu. Kesällä 85 perheemme vietti grillijuhlia omalla pihalla, kun piharakennuksen katto syttyi tuleen. Mikä aiheutti tulipalon? Se oli tuulinen päivä ja grillistä lensi kipinä. Mitä? Oot sä valehdellut äitilleskin? Niin ne kaikki luulee. No niin. Et se noin käy. Voi, siinä meni nyt sitten palkinnot ja kaikki. Mutta Jussi-Pekka, koska totuuden on paljastuttava, mä luen sen nyt täältä taas Kerro kortista. vaan. Äiti, kuuntele tarkkaan. Kesällä 1985 Hakolan perheen pihalla pidettiin grillijuhlat. Kesken juhlien Jussi-Pekka ja hänen serkkunsa Rami livahtivat piharakennuksen huopakatolle leikkimään papateille ja Kiinan pommeilla. Paukuttelu loppui vasta kun rakennuksen katto syttyi tuleen. Pojat ei ehtivät paeta ennen kuin palokunta tuli paikalle ja kielsivät osuutensa tekoon tähän päivään asti. Voitko kuvitella? En. Oi. Poikani. Jussi-Pekka. Kyllä isä sen tiedä. Jussi-Pekka, peli on nyt päättynyt ja sä olet voittanut 0 palkintoa. Mutta ei se mitään. Sulla on vielä yksi mahdollisuus selvitä tästä kaikesta kunnialla. No, kunnialla ja kunnialla. Mutta sulla on mahdollisuus selvitä. Edessä on nimittäin Jussi-Pekka Hakola Shown viimeinen vaihe. Me kysytään Lorenkalta kanssa sulta 3 kysymystä ja jos vastaat kaikkiin oikein, voitat sittenkin kaikki jo menettämäsi palkinnot. Ja kysymysten pitäisi olla helppoja, niiden aihe on ainakin sinulle tuttu, Jussi-Pekka. Eli Jussi-Pekka Hakola, elämä ja teot. Oletko valmis? Joo, kyllä. No niin.
Ensimmäinen kysymys, panoksena 5 lippua Unna ja Nuuk elokuvaan. Vuonna 1994 lainasit äidin autoa ja halusit esitellä pikkusiskon kavereille käsijarrukäännöksen. Auto lähti käsistä, luisui päin tolppaa ja siihen tuli iso lommo. Äitisi luulee tänäkin päivänä, että koulu on tullut hänen huomaamattaan kaupan parkkipaikalla. Totta vai tarua? Se on ihan totta. Oikein. Toinen kysymys. Panoksena on Xbox 360. Leikitte pienenä pikkusiskon kanssa intiaaneja ja teitte jousipyssyyn nuolia, joihin laitettiin tikkataulun tikka kärjeksi. Ammuit tällaisella tikalla pikkusiskoa nilkkaan sillä seurauksella, että tikka jäi nilkkaluuhun pystyyn. Äitisi kuvittelee sinun yrittäneen osua rottaan, mutta vain 2 viikkoa sitten tunnustit siskolle, että mitään rottaa ei ollut mailla eikä halmeella. Totta vai tarua? Se on ihan totta. Oikein! Viimeinen kysymys. Ja nyt panoksena on siis 8 päivän kiertomatka Pohjois-Italiassa, Sloveniassa ja Kroatiassa. Teidän kotitalonne lämmitettiin 1980-luvulla pannuhuoneen kautta joko puilla tai turpeella. Jos sinä olit lämmitysvuorossa, pannuhuoneessa sattui silloin tällöin kaikille selittämättömäksi jääneitä pieniä räjähdyksiä. Selitys on se, että sinä lämmitit taloa bensalla. Totta vai tarua? Ihan totta. Oikein! Leppävipus Xbox 360 upea kiertomatka on sun. Onneksi olkoon, mahtavaa! Odotan, vielä hetki. Näin helpolla pääsee. Otetaan vielä hyvän fiiliksen kunniaksi 1 totta vai tarua väite. Noin 3 viikkoa sitten pikkusiskosi Joanna ilmoitti kirjoittavansa sinusta hauskan paljastuskirjan. Ja sinä suostuit auliisti kertomaan siskolle kaiken, minkä sekoiluistasi muistit. Se oli hyvä idea. Totta vai tarua? Se on ihan totta. Hienoa. Sitten, Jussi-Pekka, sä voit varmaan vilkuttaa huuman tämän viikon parhaalle ilmiantajalle. Hän istuu tuolla. Nyt Jussi-Pekka, sulla on enää viimeinen tehtävä, eli loppujuonto kameralle 2. No, kiitos Jaska ja Lore. Tämä oli mahtava, mutta onneksi ei kestänyt enää yhtään kauempaa. Tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa Huuman perhepelistä, jonka numero on 0700 800700. Soita heti. Nyt haluan kiittää kaikkia vieraita. Tämä oli Jussi-Pekka Hakolan show. Minä olen Jussi-Pekka Hakola ja hauskaa iltaa.